57. Hello. Hello, everybody. Hoşini mukavasa. Ashi. Akçık spotçuk. Ullokakkarısır. Aniyo. Tiwik na rin natin na ganit naman nagsigisip. Ada kerasi ni. Dah. Nung kurara ito nga nung. Hindi kayo naksiyo mo na. Sisimichi rin ito. Diyan ay. Bukuwas mayon ni Chinyu. Bawang kakam masuk po. Kisam kakak. Kiek ipino. Hey. Hoje nem aram no teatro. Ai? Nasasado sa kanon. Kulang mana? Bukan ikut cicit sangat dan ajaib makurik kau tu ada mesin yang apa dia lah. Hai, hai. Iya. Mana dia mesin lah? Hello again. Guys, is ini Adriana. Asamat. Kuffasoming raktur. Skoleinspektören murasivat kustossu atuaffissu. Pissanganak. Pittanganaka. Awennan nuda. Tannaka. Atsawa kustossu. Isintäkin järppä. Kuatsa sullasio. Kuattappi äästikin toppakta. YouTube pikkuin teki sai kustossu. Pitsanganak. Kyllä naamna. Iya. Eli nyapsit siis niitä, että noin naketa. Sumut nukkusukkään. Yksus. Juuni naanaat mitään ilmana asetasivat tämän ngänni. Nussuta. Kun suomut. Sonnomaan pintsakonni ja noonkin tän. Tynuaktiin nappaan. Kun sossua pitää on noin on. Kita me. Iya. Misilikkös tuon on kiinnitti. Mä en etsittää nuoda kun edeltal. Sieltä. Tää on sonnoom, anna sama puutella. Anna sassuttaa et sonnoom. Sonnoam, ali näitä syön noin sassuhne. Doktor naami. Nyt teemassa syöt. Keräärin Se on noin. noom, aja sitten oikein seitsemän, aja samalla. Vois on noin mion, nyt on käs syöt jamuna. Tää maittas sille sonnoo tuomiin sonnikin. Mä en alienäkin tappai. Uain tappai.
Team kussosua tamaritop. Noin sattittakin saattiin. Nemmin ajassa me pakahani. Se muuttuu nukkään nerimmässä ja hakketaan. Ei. Si huomaan. Ajan aloitti angassa smastuumisiin toppa. Sopinut. Maan nimi syttää se mennilän. Ja det är näitä så. Initti annassa så. Siis mammi. Tän kokoomassa puingisään nyt toppa. Siis mammi tiedä suusi. Amnas är det näitä så. Olisin isillä rohteli. Minä häydyn välikkäin loppu. Ussa vaikka aina arotti. Iya. Nah, dia nak kakak aku. Bukan cuma itu. Sini nak berdekat, sisa mana itu? Sikit Islang saatila. Đây alien này, mình nằm ở alien này. Nó lại làm sao theo topping này chứ. Bao mơ cô. Đang mơ biết alien này. Là đúng ngọt phiêu, ngọt phiêu. Mà cái này là ngọt phiêu, là đúng ngọt phiêu. Anh nói cho con. Dari ngawak pit. Mata mani biar ni cing. Puika kan apa? Puika to kasimangan. Cicak. Ana wat daging ni. Di sangat cair masih. Cicak. Hello. Dene games. Look at the film. Apalah kita cuma dihimbing nonton nonton ini. Lumik okarin yang anak kesuka. Mini Highland. Ada muafiq aduh. Hey, no. Hey, mati sim. Usuka kaktis. Hey. Kak aslan birak je. Adik keras. Mana? Tibian noi. Aqui também. Tem ngon không mi tem. Hai. Amek koman ingin nota pes. Sinani pes. Active spots. Benar tak smash it. Active spots. Hai. Yo bilang tahu. Tuannya. Ai sok tipe sih tu. Hai. Besok.
ถ่ายสดสดกันได้Wait. Pininikyak tawa. Six spots of the face switch. Go. Hey. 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 Okay. My God, ini shoot. Hey. Okay.
예쁘다. 아이. Ini pecet. Nuwe. Ya. Faktiskt noin. Riitti döppön. Uninga ritikket anin noin. Igassain noin. Voi pyökärettä ja Sama. olinko taas? Se kyllä poisini mut. Poisini vielä sanassa. Takuus. Tihjeliä. Makken niinku vokka. En vokka. Chipingiisa. Yriä mä pisin jaktafia. Tuudessa. Ja. Siitä että näin on.